se pohtii meistä, se kiitoksia kaikille. Seuraavaksi puhuu Diakonissalaitokselta Olli Alanen, Rammushankkeen tiimoilta ja Ville Poikkalainen. Tervetuloa Ville ja Olli. Kiitos. Ville puhuu kohta vähän tarkemmin siitä, mitä me Ja mä olen Reijo Pipinen VVA:sta ja mulla on asunnottomuustausta, josta tuolla historiassa ei sitä niin kauankaan ole. Ja valitettavasti joudun pitämään tämän puheen paperista, koska olen niin huono puhuja. Jokaiselle, joka ei kykene hankkimaan ihmisarvoisen elämän edellyttävää turvaa, on oikeus välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon. Näin lausuu perustuslaki oikeudesta sosiaaliturvaan. Lailla taataan jokaiselle oikeus perustoimeentulon turvaan esimerkiksi työttömyyden, työkyvyttömyyden, sairauden perusteella. Samassa lainkohdassa sanotaan myös: julkisen vallan tehtävänä on edistää jokaisen oikeutta asuntoon ja tukea asumisen omatoimista järjestämistä. Oikeutta asuntoon pitää lain mukaan edistää. Oikeutta ei kuitenkaan velvoiteta toteuttamaan. Voidaan sanoa, että kovasti on edistetty ja yritetty, mutta tulosta vain ei ole syntynyt. Perustuslakia ei näin ollen ole rikottu, mutta sosiaaliset oikeudet jäävät lainsäädännön hurskaiksi toivomuksiksi. Kaikki me tiedämme, että Suomessa on talvella pakkasta, lunta, kadulla kylmää, tuulista, yksinäistä ja erittäin epäterveellistä. Asunto on välttämättömyys pelkästään ilmaston takia. Kun asuntoa ei ole, sosiaalinen oikeus ei ole toteutunut, mutta mitään lainvastaista ei ole tapahtunut. Edistämisen määrää ei voi mitata eikä mitään tahoa haastaa oikeuteen. Voimme pohtia, kuinka moni muu oikeus jää toteuttamatta, kun kotia ei ole. Silloin kun ei ole paikkaa, jossa ohjailla itse tai tuettuna omaa elämäänsä. Kodin puuttuminen johtaa pahimmillaan siihen, että muutkin sosiaaliset oikeudet jäävät toteuttamatta yksilön kohdalla. Entäpä poliittiset oikeudet? Kuinka moni pitkään ilman asuntoa ollut jaksaa äänestää, jotta voisi äänestämällä vaikuttaa siihen, että asunnon saanti turvattaisiin? Suomalaista yhteiskuntaa pidetään maailmaa asunnottomuuden poistamisen mallimaana. Paljon on saatu aikaiseksi, mutta tulevaisuudessa poliittisesta ja virkamiestahdosta riippumatta jää vain sen tosiseikka, että asunnotonta ei saa jättää pakkaseen paleltumaan. Laki velvoittaa järjestämään katon yksilön pään päälle, jotta henki ei ole uhattuna, mutta enempään laki ei velvoita. Hyväkin asunnottomuusohjelma voi vesittyä poliittisen tahdon muuttuessa. Taloustilanteen vaikeutuessa kunnat voivat tyytyä vain järjestämään hätämajoituksen. Oikeus asuntoon on kirjattava lakiin subjektiivisena oikeutena. Laki ei sentään muutu tässä maassa 4 vuoden välein tai useammin niin kuin hallituksen. Subjektiivinen oikeus asuntoon ei olisi enää pelkkä suositus, mahdollisesti toteuttava asia, vaan asunto olisi järjestettävä asunnottomalle riippumatta poliitikkojen tahdosta. Asunnottomuutta on erilaista, eivätkä asunnottomat ole yksin yhtenäinen ryhmä. Asunnottomuus on hyvinvointiriski nuorille, jotka ovat itsenäistymässä ja muuttamassa pois kotoaan. Se on myös riski murrostilanteessa oleville, jotka työn perässä muuttavat kasvukeskuksiin. Mistä se työvoima tulee, joka esimerkiksi hoitaa vanhukset pienellä palkalla, kun ei ole varaa asua? Korkean vuokratason ja
pienien tulojen yhdistelmä lisää asunnottomuksi jäämisen riskiä huomattavassa määrin. Uusista asunnottomista huomattava osa on pienituloisia, velka- ja vuokrarästikierteessä olevia ihmisiä. Jos he eivät tässä tilanteessa saa tukea, eikä heille järjesty asuntoa, heidän mahdollisuutensa hankkia vuokra-asunto yksityiseltä markkinoilta on käytännössä olematon. Tämä johtaa vuosien asunnottomuuskierteeseen. Vuokrasäännöstely on otettava uudestaan käyttöön säätelemään ja hillitsemään asunnoista perittäviä vuokria. Yksityisen puolen vuokrat ja osittain puolijulkistenkin asuntojen vuokrat ovat pääkaupunkiseudulla täysin karanneet käsistä. Kaupungin jonoissa vuokravelka estää asunnon saamisen kokonaan, eikä jonottajan pienituloisuus edistä asunnon saamista. Ainakin yleishuollolliselta vuokranantajalta pitäisi kieltää asuntohakemuksen hylkääminen pelkän luottohäiriömerkinnän perusteella. Helsingin kaupungin on käynnistettävä oma asuntotuotanto ja irrottauduttava rakennusliikkeiden tahdosta rakentaa mieluummin omistusasuntoja kuin sosiaalista vuokratalotuotantoa. Valtion edulliset korkotukilainat on otettava kaupungin omaan asuntotuotantoon tehokkaammin avuksi. Näin toimimalla saadaan purettua Helsingin vuokra-asuntojen jono, jossa asuntoa odottaa 23 000 ihmistä. Jonon purkamiseen voi mennä useita vuosia, jos kaupunki ei ala jämeriin toimiin sen purkamiseksi. Helsingissä on jopa vuoden mittaiset jonot jopa tukiasuntoihin. Helsinkiläiset asunnottomat vaativat, että yli 3000 asunnottoman ihmisen on saatava asunto nopealla aikataululla. Kun asunnottomuus pitkittää, se lamaa ihmisen ja tuo mukanaan ongelmia, jotka koskettavat perheitä ja leviävät läheisiin. Onko kaupungille kannattavampaa tuottaa syrjäytymistä vai hoitaa asuntoasia ajoissa? Kiitoksia, Reijo.